Morjesta ja tervetuloa takaisin kanavalle. Meillä on tänään vieraana Lehtovuoren Mikko, joka on täällä Lahengolfissa valmentajana. Ja se vähän kertoo, että mitä kaikkea se täällä toukoja. Joo, aika monipuolisesti laidasta laitaa. Enimmäkseen junioreiden ja kilpapelaajien kanssa. Paljon myös tiedottamista ja toimikuntia ikinsä. Tosi, tosi paljon kaikenlaisia juttuja. Mikä se on aikana ajanut golfin pariin ja minkälainen tausta sulla tuon golfiin liittyy? 7-vuotiaana aloittelin alun perin vanhempia innostamana ja tuon Lahden golfin junioripuolella on itse käynyt, mitä nyt sitten itse valvon nykyään. Ja sitä kautta ihan kilpapelaaminen kautta oikeastaan. Ja nyt on sitten valmennushommia? Juu. Onko tullut holari? Yksi holari on tullut. Finistour-finaalissa 5 vuotta sitten. Kukin nelosella näin. Tuli perään. Minkäslaisella händän sä vaan varmaan plussalla pelaat. +2 on suunnilleen nykypäivänä. Vähän se on noussut tässä viime vuosina, kun ei enää niin aktiivisesti harrasta. Kun valmennat, niin et varmaan ihan hirveästi kerkeä pelailemaan. En niin paljon enää. Varmaan pari rundia viikossa. 1 tai 2 rundia viikossa keskellä. Me ajateltiin tossa Esan kanssa, että haastettais sut sellaiseen reikäpeliin tossa, että me pelataan parina sua vastaan. Tai sitten katsoa, että pärjätäänkö me sulle, niin otatko haasteen vastaan? Totta kai, mutta joku panoshan meillä pitää olla, niin mitäs me laitetaan näin vappuna? Mitäs, onko munkkikahvit hyvä? Kuulostaa erittäin hyvä. Yes. Lähdetään sillä. Lähdetään sillä menee. Onko Esa valmis tähän hommaan? Yes. Sitten hyvä. Mennään. Yes. Takamon rauta, josta olette päässeet testaamaan. Kiinnostavan näköinen tuote ja näyttää hyvältä. Joo. Tossa. Tai tässä. Kuka aloittaa? En mä sitä. Eikö se Mikko ole? Katsotaan, onko Juusolle ja mulla mitään palaa. 3, 2, 1. Kopi. Siellä on hyvä. Tuntuu, että lähtee sormet. Shankki heti. Noni. Tää olikin hyvä lähe. +3. Kevyt viskulta. Joo. Peli sun. Peli se on. Pääsit hyökkäämään. No heitä tuu hanskan sen. Go. Ai, kovempaa. Miltä maistuu ne 3 rundi? Vaikee tää on. Ja heti Mikkoa vasta. Joo, se olis kyllä nätti vetää toi eka tonne päälle sulle. Tuonne driving käteen. Kyllä. Alamäki, mutta on niin pitkä heinää. Rullut on vähän huo. Niitä ettei varmaan. Mikolle painetta. Kyllä. Vois mennä. Rekkaaks tonne? Jonkun menis vaan suoraan oikeesti. Nyt ei tehdä samaa kuin kanavassa, et jää tohon ihan viereen. Älä jätä lyhyeksi, kun on jo varma. Break. Ai, ei se breakan. One up. Hyvä Esa, se oli sun. Se ei ollut meidän hyvyyttä, vaan se oli vähän niinku greenien huonoutta. No sekin on kyllä. No ei nyt huonoutta, mutta hitautta. On kyllä komeet lyönteet. Ei voi muuta sanoa. No, vähän eri pelaaja. Eri kaliberiä. Ota kyllä kutosen leijapi. Ohkasta. Joo, mut siellä. Liikaa. Ai. Nyt otetaan sellainen raudalla väli. Joo, hyvä idea.
Mikko meni vähän pitkäksi. Ohkasta on tänään. Kiipoppa sieltä. Ota. Toinen pomppu. Pomppu. Kolme. Neljä. Jaa, väyläosumako. Nyt en tiiä. En tiiä. Tekis mieleen ottaa puun femmon, mutta löytyyköhän toi? Löytyy. Noniin, nyt mä otan. Vähän liikkoa. Liikkoa! Hyvä vet. Hyvä. Nyt pitäisi Juuso saada päälle. No nyt pitäisi. Ohutta on, mut menee. Voi voi. Varmaan ihan kuitenkin ihan hyvä. No green. Mä ei se mene mihkään. Sitten kun vetää niin köykäsi. Tulppa. Otitko piiperin siis? No. Ei tarvi kovaa. No, mitä? Vai selityksiä? No, paskalyönti on paskalyöntiä kai se. Pelataan taas mun pallolla. Joo. Mut kun ei tarvi. Sehän tossa on paha. Sitten kun tulee tiukka paikka, niin sitten. Sitten Juuso toimittaa. Sitten toimittaa. Se on hyvä, että täällä on kameramies mukana. Niin. No, kyllä. Tässä. Nyt pitäisi Juuso saada lipulla. Pistähän siihen. Tönä se sisään. Vähän kovempaa se. Nyt oli kyllä niin köykänä. Yhtä huono. Vielä huonompi. Sanois mä, että kovempaa. Se on valmis. Valmis. Hyvin tarras kyllä toi vauhti tuosta. Eikö se mennyt aika suoraan? Se menee enemmän vasemmalle kuin oikein. Niin. Ai. Lähellä. Nyt on paha pari kolmonen. Nyt on. 150. Oliko tilanne? Eli even. Nyt pitäisi varmaan greeniin osu. Luultiin jo, että päästiin karkuun. Hyvä. Mikko meni riinille. Onko se ihan hyvä? On se varmaan. Kyllä jos samanlaisia kyllä tällaisia kopuja lyö, että kyllä se riittää. Viidä. Pysy. Pysyyhän se. Hyvä on. Nätti lyönti. Thanks. Otapas kädi toi tosta käteen. Ja kopu, mut se voi olla aika hyvä. Kuppi homma. Jakka. Jaha. Lyhyt. Kylkkäri. Mä katsoin, että se on niinku kupis. Joo. Mihin sä, kun sä menet? Bunkkeri. Mihinkä muualle? Ei kai täällä nyt mihinkä viherille ammut. Ihan hyvä avaus. Pelimies tekis pörön, mutta katot. Hyvä putti. Se on valmis. Valmista kaura. Katoin, että nyt menee pitkäksi, teet lyhyeksi ja pitkäksi lyhyeksi. Vuorotelle. Pohja. Oi joo, se ei kyllä mene mihinkään. No niin, Juuso ei paine. Hyvä peissi. Hyvä Juuso. Even. Jännitystä. Vaikea saada Mikolta päälle. Joo. Purjaa. Mitäs jos mä vedän udilla tonne pitkään? Vedän vaan. Katsotko mikä maailma on? Ei kun mä eihän tossa ole mitään järkeä tossa. Mikko tässä. Vetää. Ei kun Mikko kun vetää tonne 50 metriä. Kyllä. Pikku roottorilla tonne. Kärki. Ei. Onkohan tää nyt sitten ihan fiksu? Ota rauta. Varmistellaan sitten. Nyt meni Mikon lyönti kyllä korvien väliin, kun olisi voinut lyödä ihan stokki nelosen tonne.
Ei, kun slice lyönti taas. Se on hiakas. Alas. Kyllä. No niin. Natkuut. Voi. Mitä se Same nyt tehdään? Kun... En mä tiedä. Huukki ja slice. 200 metriä greenille ja bunkkerista. Ihan helppo. Helppo peli. Kyllä vähän nää pistää naurattaa kyllä. Ei. No, mut hei, toihan jää ihan ok. Tosta ehkä pystyy lyömään. Joo. Jätä katso. 163. On vissiin meikän lyötävää. Niin. Ai vitsi. Bye bye pallo. Hei hei. Joo. Interesting. Nyt pitäis laittaa peli. Laita. Hyvä lyönti. Maistuu. Pikku feidillä sinne. Nice. Green. Oho. Kovien paikkojen Pekka. Bunkkeri on mun toinen nimi. Joo. Ja sitten tehdään aina bunkkerityöt. Hyvän lyönnin jälkeen saa palkinnon. Hyvä edes. Nättii. Kyllä laittaa hyvän, se on valmistaa. Nyt saisi juuri laittaa sisään. Pistää. Oi, hyvä putti. Älä jätä lyhyeksi vähän. Tipu. Oi. Oi. Hyvä yli. Ai ai ai, se on ollut tarpeellinen. Yksi down juuri. Yksi down. No, mitä? Ei mitään. Parempaa on pystyttävä. Tuo iskun paikka. Päivän Jumala, eka huippu lyönti. Lyönti. Kyllä. Mikä on mitti. Nice. Ei ainoa. Löytyhän se keskikohta. Eihän mun tarvii eilen, lyödä. Eilen meni 9 väylää. Nyt se on jo vähän vähemmän. Oliko sinun 8? Joo. Liikaa. Toi jotenkin meikälle. Selavi! Toi on mun viime vuosien tuttu paikka toi. Kurjaa. Nyt tossa sellainen iskun paikka. Mutta kun laitetaan sisään. Thank you. Maistuuhan se. Ei montaa birdia tullut kyllä vielä tehtyä tänne. Oli toinen. Hyvä paikka. Kyllä. Mites tää on muuten tälleen päin nyt? Ilmeisesti se on ihan hyvä, vaan. Että mä menen eka, kun tosta tuli heti. Eikö se ole vähän taikauskoa? Juuso, haako pelaa? No. Hieno. Hyvä. Hei! Hyvä väli. Hyvä Esa. Nois. Noni. Kummulla. 201. Vastatuuli. Mä otan leijapin, kun en mä pääse. Joo. Ihan rauta sepillä vaan tuohon. Draw. Joo, hyvä. Hyvä. Meni varmaan 100 metriä. No mä otan ton. Se on vedettävä tikulla, kumpi saa sen munkin, Miko. Tee Juuso hyvä. Vittu mikä se on. Four! Four! Se on tää perus. Oikee tunsku lähti tuolta tälle. Hada! Leikkuri lähti käyntiin. Menikö hiekka? Takavesi. Mikko tanttais painaa veteen. Oi vitsi, mitä meillä on. Saumat.
Eten kaksi. Ei muuta kuin sinne. Stokki 56. Spin. Voi olla aika jees. Mä pitkä. Shank. No! Jäi vielä tekemään. Mene, mene. Kyllä on hitaat. Tää lyhkäsi mua. Tipu. Mä lähden kyllä vähän liian tuolta. Joo. Sekin vähän hiljaa, niin toi vauhti. Tuntuu, että se olisi ollut hyvä, mutta... Mene, mene, mene. Ai jäi. Valmis. Valmis. Nyt on draivattava par nelonen, niin Mikko varmaan vetää olla raata kolmosen. Niin, meidän on pakko saada Juuso päälle. Meidän pitää lyödä noilla isoilla ruoskilla. Driver. Kyllä. On täysin mahdollista. Joo, pikku peidillä. Maistuisko iikeli? Joo, oma tekemä. Niin. Mikko lyö raata kolmosen ja me lyödään driver. No fade. Sieltä tulee varmaan ihan hyvä pomppu. Joo, valuu hyvin. On tusa. Hyvä. Se on toisessa montussa. Jees. On hyvä. Sellainen pamppeen rani tuosta kummun kautta. Näit se, missä meni? Valu lippuu kohde. No. Muuten en. Eli ei kun iikkeliä Juuso kokeile. Se mun on aika pörö paikka jo. Syökkää vaan. Hyvä sekin. Hyvä Juuso. Jaksa, jaksa. Vitsi kun hyyt. Kovalla. Tällä reikä. Mistähän siis? Näkö? Tässä on se kamera. Oma birdi. Hyvä. Yes. Hyvä paikka. Hyvää, hyvää tekemistä. One up. Sitten onkin Takkulan pahin väärä. Nyt on pahin väärä. Par kolmonen ja... Kallio oikealla ja vettä vasemmalla. Kaikkea helppoa. Sitä 3-5. Tähän riinille, niin se on hyvä. Joo. Se olisi nyt se eka tavoite tosta. No missä fade? 5. Oho! Pysyn nyt! Vesi. Lorahti sinne. Tässä on. Oho. Ding ding ding. Päästään jatkoreille tätä mukaan. Mä en tiedä, onko tää ysi vähän kireä, mutta... Sais vähän kääntää. Thanks. Mä en tiedä, mistä... Puhuttiin tuolla takana, että... Meillä oli tollaset mailat käsissä. Kun sä sanoit, onko vähän kireä? Niin ysi mulla. Ani Mikollakin on tää. Jäi omalle paikalle. Älä vitti. Hieno, valmis. Tällä viedä. Aika monsteri putti. Oikeet vasen. Pidä. Ei kato hyyty. Oi. Oi, oi, oi. Jää jo paineita tota. Tipu.
Hyvä pyri. Kyllä se vaan hyytyy tossa, vaikka tuntuu, että toki ei ollut ihan oikea linja. Close. Vähän parantunut viime kanavakierros siitä. Mikä se oli se? Muistatko? Mitä? Ykkösellä, siis Scramblessa silloin. Se oli hieno. Älä jätä lyhyeksi, sellaan raffista puttia. Hyvä, että tuli metri ulos sieltä. Mikä se on Juuso takuvikalla? Tehdään pöydi. Entä toka, toisiksi vaan kevää? Niin. Mä luotan tohon sun hyvää draw drive, että mä pelaan sen tonne oikealle. Odottelee. Sä voit sit tällä. Oi ku hyvä. Nyt oli hyvä. Saaks tästä niinku laittaa nyt ne... Pistä vaan. Tää ei se pitkään ollut, mutta pelissä. Pikku roottorilla tuolla. Nice. Nyt mennä. Se oli niinku suora. Se on just eikä melkein siellä missä piti. Tietä pitkin boksi. 136. Ysillä vaan. Pidä. Hyvä pomppa. Tiedä menikö hiakkaa, katsotaan. Kopi. Kopeli. Kopi. Ehkä se ideaalinen paikka. Se on riinillä se. Hyvä. Kärrypoikat saapuu kotiin. Kädi täällä. Tää saas kyllä mennä. Ei jäänyt forssista kiinni. Mieni. Takaovi auki. Mene. Se oli hänen. Kyllä. Onnittelut paremmin. Yes, kiitos. Kiitos. Thanks.